Hello again. This is your documentary speaking, perhaps for the last time, for the service design group that I'm supposed to follow today has decided to leave for Pilke. And I have absolutely no idea where Pilke is. I've been trying to look for it for the better part of an hour, and I'm lost. I'm completely lost. I have no idea where I am. There seems to be some sort of civilization around me, but I can't be sure. It might be a trap or some schizophrenic vision set upon by my sick mind. And I am afraid, I can admit that. I am very afraid. And please, if you find this camera and you find the tape, please tell my mother that I love her. Meillä on nyt sellainen tehtäväanto, että ryhmän jäsenet lähti tuonne Rinteenkulman kauppakeskukseen tekemään tällaista shadowingia, tai toinen on, että kärpäsenä katossa nimitys. Eli ne ikään kuin tarkkailee näitä kauppakeskuksen asiakkaita, mihin ne kulkee, ja samalla pohjapiirustukseen ne piirtää sitä asiakkaan polkua. Tällä tehtävällä me ensinnäkin nähdään se, että missä se asiakasvirta siellä liikkuu, eli ikään kuin ne potentiaaliset kohdat, mitkä saattaa olla niin kuin tässä meidän tehtävän ratkaisussa tai tässä itse tässä tehtävän ratkaisussa niin voi olla niin kuin tärkeää aineistoa sen siis ratkaisun löytämisessä. Voiko tätä enää vaikeammin sanoa? Ja samalla ne yrittää tarkkailla, että mihin sen asiakkaan katse kohdistuu siellä, että jos se stoppaa johonkin tiettyyn nurkkaan, mainostauluun johonkin, niin ne ottaa siitä kuvaa, jolloin me saadaan niitä katseen vangitsijakohtia niin esille. Meillä on tarkoitus tutustua Pilkkeeseen nyt, ja se on niin tämän meidän viikon keissinä. Ja sitten mennään tutustumaan siihen, että mikä se on se, mitä se Pilke pitää sisällä. Ja yhtenä tarkoituksena on, että millaisia fiiliksiä siitä Pilkkeestä nousee, kun kävelee kadulla. Pilkkeessä on 2 sisääntulopaikkaa, niin jakauduttiin ryhmätty 2 eri porukkaan. Ja sitten, että toinen menee toista kautta ja toinen toista kautta, ja miten se opastus ja informaatio, miltä se tuntuu mennä sinne Pilkkeeseen sisälle. Ja sitten toi respa. Siinä Pilkke respaa se informaatiotiski, että millaisia fiiliksiä se toi siitä mieleen ja tuntemukset, onko se selkeä ja onko se informaatiivinen ja onko se mukava tulla sisälle. Tämmöisiä ajatuksia kanssa. Ja viimeinen on sitten, että nämä ensimmäiset vaikutukset, mielikuvat, mitä se Pilkkeestä tuli kadulla, niin vastausiko ne siitä, mitä se pitää loppupelissä sisälle. Ja he sitten niin kertaa siitä, että oliko se enemmän vai vähemmän sitten. Ja muuta. Kaikki on jo käynyt Pilkkeessä, mutta monikaan ei ole loppupeleissä käynyt siellä muuta kuin ehkä sisällä vaan siinä aulassa. Tämän pohjalta sitten ruvetaan työskentelemään enemmän. Se on hyvä aina tutustua siihen paikkaan, mitä ruvetaan tutkimaan, niin se on sitten tämän työviikon sitten pohjana.